No niin, moro moikka Ilee, meikäläisen se nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuden video pari tai video ajan on sunnuntai vlogi ja nyt on sunnuntai, joo, näin on, mut toi nyt on sunnuntai juttu ei kuulunut otsikkoon, mutta joo. Joo, mä aloitin tämän päivän pelivideoilla, pelivideokuvauksilla aloitin tosiaan ja näin on. Mielikin on vähän kurkku kipeä, mut tai jotain limaa on kurkussa, mut en mä tiedä. Ei aina kutise niin paljon, mutta näin on. Joo, mä päätin tosiaan, että aloitan myös tää päivä pelivideoilla. Tuli vaan niin aina 9 tehtyet. Moi vaan kaikki ja tervetuloa uuden super jännittävän videon pariin. Tällä videolla me tsekataan mitä kaikkea uutta tuleva päivitys tuo tullessaan. Ihan ekaksi mä näytän teille, jos teillä on Android käytössä, miten te pääsette betaan mukaan ja testaan itsekin tätä. Eli siis tää ei tullut vielä julki, me mennään tänne beta-versioon, ihmetellään mitä kaikkea tää on. Eli ihan tällaista ampalkaista pelisivua. Joku eilen livessä toivotti hyvää pääsiäistä, en tiedä miksi. Toivotti, mutta toivotti vaan. Vaikka kummallista. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.